Morjesta! Minä olen Mikael Ikonen Karjalan Rugby Joensuusta ja minä tulin tänään teille tänne kertomaan, minkä takia Jokierä pitäisi puolustaa meitä tulevalla kaudella. Meillä Karjalan Rugbyssä ei pelätä korskeja otteita eikä myöskään niitä läheisyyttä. Meillä on vaatteessa vielä paljon sponstilla jäljellä ja erittäin hyvän näköisiä mallipoikia. Ja rugbyhan tunnetusti on Suomen seksikkään urheilulaji. Kuluu meillä näitä pallojakin.